Nyt mä astelen hakemaan sitä meidän mysteeritulokasta. Mutta itse paikan omistajat tai asukkaat ei ole vielä tullut Senttilästä. Toisen omistajan taivaasta. Mä kyllä sille sanoin, että se on ihan liian nuori olemaan taivaassa vielä. Saan nyt nähdä, että kauan siinä menee. Kunhan nuo muut koirat alkaa huutaa tuolla. Tässä on vähän vinkkiä, että missä mä oon, jos joku tunnistaa tän auton ja talon. Pakko katta saan kuvaa, että vieras ihminen tulee pihalle ja nämä vaan möllöttää. Meillekö tulisi joku vieras ihminen, ajatteliskaan tuloa. No sisällä haukkuu joku koira, mutta jos vieras ihminen meillä ajatteliskaan niin tulevansa tänne, siis tulevansa meidän pihalle, niin varmaan aletaan saman tien haukkumaan vasta pelkästä ajatuksista. Siellä makkaa meidän mysteerieläin. Nyt se nousi. Häkkivermeet pakattu peräkärryn, kiitos Patun ja Jonnan ja Samin ja sitten sen pojaan, keltä nuo ostettiin tässä sen porukolta, ostin ton häkkielementit. Ja no, saa nähdä kestääkö tuo, tai kyllä se nytten kestää, ei nuo nuilla, onneksi saa Jonnalta ja Patulta liinatkin aina, ei nuo, mitkä mä saan kotoa, niin ei nuo liinat varmaan lahoa käsiin kohta. Joo. Nyt sitten vielä Milanosta pizza ja sitten kotia kohti saa nähdä, pysyykö tuo, kyllä mä uskon, että tuo pysyy tuo kuorma tuolla hyvin kiinni. Pitihän tässä sen verran haukkoa vielä, että tuo peräkärhä ihan paska, ei siinä toimi kuin vissiin vasen vilkku ja siinäkään jostain koteloa tai se vilkun valo. Ja sinä! Okei. Okay. Se on Nalle. Haski. Jonnalta. Tietää. Sä voit vaikka soittaa Henkalle. Äiti ei usko, että säkissä. Äiti yrittää olla nyt tuolla tällaisena kyylämummona, että se näkisi Nallen tuossa heti. Ja sen ensimmäinen kommentti, kun mä sanoin, että meille tulee uusi koira, oli haista paska. Henkka ei varmaan tiedä, mutta kyllä sit tietää. Niin, Nalle. Sintika on aina yhtä mukava tulla, kun ikinä ei tiedä, millä tuulella se on. Nyt se oli ihan mukavalla tulla, kun se lähes pilettään. Ja tuo se tuli hakka äskettäin, tai tuli käymään kattoon tuota Nallea. Niin meni takaisin kotiin, niin sen tai Joda haukku, sen koirat haukku tuolla. Ja on kyllä joku noita kanssa, että minä se täällä perkele ole. Kun ollaan päästy tästä huumorista nyt eroon, niin tää on sinänsä aika mukavaa. Siis tää rytikari. Mä muistan silloin, kun mä olin pieni, kun mummo ja pappa tai mummo asuu tuossa, niin kuinka tutut on ennäs lähellä, kun on tällainen kerrostaloalue. Nyttenkin mä kävelen äitin tykö pikkuveljen asunnolta, joka on vierekkäiset talot. Mä eka luulin, että Ranua eläinpuisto päällä. Oikeastaan mä katsoin eka, että kun on menossa kotia päin, että se oli se Ranua Simon välisenä tiellä, missä oli se lentokenttä, lentoalusta, mikä olikaan. Katoin, että tuo siinä, että onpa jännän näköinen pilvistä, mutta ei tuo voi vittu olla pilvi. Niin sit mä, kun mä ajoin niin tietenkin eteenpäin, niin sit mä näin, että tuo sieltä tuli niin lisää, niin ilmeisesti siellä joku tulipalo oli, ja mä luulin, että eka, että ei vittu Ranua eläinpuistopallaa varmaan, että kun se tulee tuolta keskeltä. No vasta tuli kyltti, että Ranua 37, ja se olikin ilmeisesti joku pieni mökki, plus sitten joku pari tuhatta neliömetriä maata palannut kanssa. Toivottavasti se on nyt saanut sammutettua.
Joskus vaan vituttaa tulla kohti. Eihän sä vittu ole mitään järkeä. Se yksi saatana ääli on jättänyt vittu täyden vesikupin tänne. Tai siis täyden kattilan vettä. Ja no eipä enää vittu kattilassa se vesi. Aletaanpa sitten kaivaa sitä tuolta lattian välistä sitä saatana vettä. Ei jumalauta. Vittu mä en niinku tajua, että miksei saatana jollakin voi olla noita älynystyröitä, että mitä ei voi tehdä ja mitä voi tehdä, mitä kannattaa tehdä, miten kannattaa muuttaa. Joo, siellä on aina sitä vettä lattia. No pitäisikö vaikka vittu miettiä jotakin muuta keinoa, että ne saa sitä vettä ilman, että ne ei vittu levittele sitä saatana pitkin kämppää, että onko vesipuisto saa vittu olisi. Ei jumalauta. Vittu mulla on vituutta. Siis ei tuokaan ei vittu vituta niin paljon kuin se, kun on niinku paska, minkä päällä on tallottu, minkä voi luututa. Mut sitten vittu joku tommonen asia, mille sä vittu voit tehdä jotakin. Niin ei vittu. En mä niinku voi vittu käsittää. Tämmönen pikariikäppi. Joo. Lauantaina ei ollut krapulaa. Vähän väsyttiä ja kotia. Sitten sunnuntaina kävin kehiksenä Kuusamon ryhmänäyttelyssä. Sitten menisin monta kertaa nukahtaa rattiin, kun meni se lauantai vähän äksynimmästi, kun piti se vesitulva sieltä pusta, mutta ei niin pusta. Vestä, mutta anyway. Nyt oli sitten tällaiset biletysviikonlopun jälkeiset treenit. Ja oltiin pihalla, juostiin, hypittiin, pompittiin. Sillä, että varmaan niin maha hapot vettää tuolla jotakin omia bileitä ja kohta tuli, voisi tulla vaikka laatta. Jos olisi jossain pöytty, niin työntäisin sormet kurkkaan ja menisin oksentamaan. Ja niin. Nyt minä menen kotiin ja isken Henkalle ton jauhelijapaketin. Ja se sitten saa tehdä tämän ruuan meille. Toivottavasti mä en nyt jakson ajaa kotiin. Tämä oli oikein kiva reeni. Tässä oli tällaista natsimeininkiä, perkele. Olihan tuo vittu järkyttävää tuo proteiinijuoma. Siis kyllä mä nyt oletin, että se olisi vähän paremmalle maistunut. Ei, hyvää päivä. Tai sitten maha-apo tekee tepposia. Sitten tuohon auto ettei saatana yppäs joku. Mä en tiedä mikä tuo oli. Noniin. Nyt Nalle pääsee tutustuu kahteen uuteen häkkikaveriin. Nalle! Ja sitten siellä on Nova ja Leija ja raikkuvasti. Nalle! Nalle! Joo, siellä on tipui. Tulen. Lupe ees huomannut tätä. No nyt se huomaa. Siellä ne pikkususiukat. Mä väärystäänkö Nalle lämmittää tuo panta. No Nova ainakin ihan in love. Ruka! Vittikö tulla tervehtiä meidän uutta koiraa? Olihan tuo vittu järkyttävää tuo proteiinijuoma. Siis kyllä mä nyt oletin, että se olisi vähän paremmalle maistunut. Ei, hyvää päivä. Tai sitten maha-apo tekee tepposia. Sitten tuohon auto ettei saatana yppäs joku. Mä en tiedä mikä tuo oli. Kiinnostaa niinku pikku kiviä varmaan. Mutta nyt on koirin paskan keräyspäivä. Mulla on väärä käsiäkin tehdä nyt. Ei tää nyt olisi huonostikaan. Niin. Meillä otetaan vähän huolellisemmin. Kumihanskat kätteen ja kerätään yksitellen kakat. On niin laadukasta ruokaa, että voi kato kerätä ihan kumihanskoilla. Ei näe me vittu oikein. No niin, nyt on pakko lopettaa. Pääsee kerään paskaa. Vaikka tuo kuulostaa nyt tosi paskaselta hommalta, tuossa voi tosiaan kuvitella siis kaksi häkkiä tyhjänä. Sitten nuo tulee tuolta ulos, mä siivun ton ja sitten tuohon rakennetaan se neljäs häkki. Niin voi kuvitella, että rannalla kerelee simpukoita. Ja sitten siinä simpukasta se
limainen asukas sitä laadukkaista koiranruoasta huolimatta tullut pihalle. Kannattaa muistaa, ettei pyhi naamaa sinne jälkeen, kun sellaista on siirtänyt. Hyvä muistisääntö tälleen kerran kokeneille.